Spider-Man, jos Spider-Mania tarvitaan, niin hän saapuu auttamaan. Spider-Man, Spider-Man, sieltä kyllä tulee. Spider-Man, Spider-Man, sieltä kyllä tulee. Täältä pesee pahikset, pahikset, täältä pesee. Täältä pesee pahikset, täältä pesee. Täältä pesee pahikset, pesee pahikset. Spider-Man! Hei, mitä sä siinä teet? No, mennään. No, nyt oot vankilassa, Venom. Nyt mennään. Nyt tarvii vähän ylemmäs. Ei se näy tänne. Näkyy. Kyllä näkyy. Noin. Venom liiska. Ja pannaan YouTubeen. Tää on Superheroes Canyonin pelastus 1. Eiku JJ:n pelastus 1. Joo. Jakso 1. Ja kirjoita siihen, että se on jakso 1. Eli tänne. Jakso 1. Tule sieltä. Joo. Näkyykö se tänne asti? Ei ihan. Nyt näkyy. Kato nyt. Kato nyt, tää ampuu noin lasit. Nyt menee ensimmäinen lasi rikki, kato. Joo. Ei se Venom liiskaa niitä vaan, koska tää auto ampuu ne. Nyt meni toinen lasi. Kohta menee kolmas lasi. Ja nyt, isi kato. Menee kolmas lasi. Ja kato nyt. Menee neljäs lasi. Ja nyt menee isi. Kuvaako se tänne? Joo. Ja nyt menee tämä ja tämä. Kiitos, Spider-Man. Dresser. Et voi voittaa minua. Spider-Man, Spider-Man, jos Spider-Mania tarvitaan, niin hän saapuu auttamaan. Nyt sitten sillä